Nykynuorison lempitanssia ovat disco, jytä ja beat-tanssi, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan disco-fiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, taakse suoraksi, kädet alaspäin, päin, taakse suoraksi, kartiat liikkuu ja pää. Taakse suoraksi, kädet alaspäin, päin, tämä onkin tärkein perusliike, diskotan. Diskakko, nyt astake, liike on disko, diskakko, nyt. Suoraksi kääntö, alaspäin, yksi, kolme, taakse, sivuun, disko, yksi, kolme, yksi, kolme, taakse, sivuun, disko, alas, taakse, sivulle, disko, musa, disko, musa, sitten mä voin yhdelle, disko, musa, ensin, disko, tam, disko, musa, disko, musa, mikä on disko, nämä liikkeet. Me vaan disco musa.